rajaan täällä ei ole mitään nähtävää. Numerolla laulava ja laskeva. Arifai Omar ja kättä yhtään. Ja siellä haetaan hyppyreiden nokille. Tempussahan ei sinänsä ole mitään vikaa, erittäin mainio ja hauska ja maukas temppu, mutta tuuta kannustusta Ellille. Elli pistää kaiken likoon. Vai pistääkö Indy Crabia? Haviteltiin sieltä päättäväisesti. Alaboksista lähtee. No! Ja kaikki naislaskijat, tyttölaskijat siis on suoraan finaalissa. Ja tässä meillä oli Linsworthin Anton, eli isoa nokkaa lähtee hakemaan. Ja tupla Crabilla, oho jengiä, nyt kättä yhteen. Ja batteri... Haluatsekin? Videolla. Fronttifemmaa, himme bangeri alastulo. Ja tornista alas. Iso hyndää lähdetään hakemaan. Ai, vähän tuli tuohon vastapalloon, mutta siitä ei ole on mitä kaunein tänään. Ai. Nyt kantti vaan lähti ostaan. Oi, ja miten iso backifemma. Ellei silmäni valehdellut, siinä taisi villitkään ihmisiä. No ei vaiskaan. Ali ja Rasse on ihan muuten vaan. Ali Toppina vois tulla kertoa päivän vitsin tänne näin mikrofoniin. Vai mitä yleisö? Mutta Alista takaisin Skavaan, siellä meni just backi seiskaan niin että viuhia. Eli oikea jalka edessä. Lähestyy pientä kikkeriä ja tuhoaa sen täydellisesti frontti ykkösellä. Frontti Ollieta, aika bangeri landing. Ennen hyndää. Ja Kapa Femma, aika sulava sellainen, vai mitä mieltä jengi? Ja takakangille. Sieltä frontti Femmaa, taisi olla tail crabbi. Ja vihdoin olemme saaneet viestimme läpi. Yritimme aina laskea vähän erilaisia juttuja. Käy vähän tylsäksi, jos koko ajan tulee niitä samoja fronttiseiskoja tosta tariin, mitä tulee alaboksista. Siinä. Ja Omarilla ainakin halterissa. Ja sieltä sitten meille esiintyy Patrick. Tuleeko se frontti yksi sieltä? Sitä lähdetään hakemaan. Frontti seiskä kuitenkin vaan tällä ensimmäisellä kerralla. Ja backflipi nousgradi. Isoilla Antti Ykkönen aina yhtä ilma ja sulava tyyli sekä backi seiskaa. Oi, selkäs muuten tailbonkki. Ja slobi loppuun. Siinä Ruut Laukkanen, annetaan Ruutille oikean. Elli törmää, kyllä, ja Indillä pistää finaalien ekassa ranissa jengin aivan hiljaiseksi. Tuppula! Oho, Pätti kolmonen, mitä mieltä? Erika Enne! Onko tässä sellainen Enne, että Ai, ja siellä tuleekin jo Vitu Siltala pistää kaikki haisemaan. Siellä on jo tyttöjen sarjasta ensimmäinen laskija liikkeellä. Iso boksi on houssa. Isot tuuletukset ilmassa. Crabista ei ollut tällä kertaa tietoa. Ja viimeistely tapahtuu frontti ykkösellä. Kiitokset ja pistää hakevat muuvinsa. Hilter! Keravan mimmejä. No ainakin vauhti oli. Vallottaa Päkki kolmosella ison hyndän. Kyllä näin on. Ai, että oli lähellä. Crabia kaikki löytyi ja vauhtia oli.